No niin, morjesta taas. Tällä kertaa tehdäänkin mönkijään tuommoinen pieni lisävaruste. Serkkupoika kaippailisi mönkijän perän lannaa. Tuommoista kohtuu yksinkertaista. Oli jostain netistä löytynyt kuvan tuommoisesta kohtuu simppeli, eli se tulee tuohon mönkijän vetokoukun tilalle tuo runko. Sitten siinä on kaksi vaakarautta, mitkä on niinku saranoitu siihen. Ja sitten vinssi on tuolleen niin kuin veijetty ympäri, eli sillä pystyy tuolla samalla vinssillä nostamaan sekä niin kuin painattamaan lannaa alaspäin. Eli tuommoinen kohtuu simppeli tuommoinen pikkulana. Ei korva, eikä tarkoituskaan korvata mitään ihan isompaa vedettävää lannaa, mutta tuommoisen pikkutassellun. Ja tässä on pöyvälämyllä jo materiaalit valmiina. Eli tuo käypi 50 putki suoraan sinne mönkijän runkkoon vetokoukun tilalle. Niistä tehdään se vaaka ja pystyrauta. Sitten on 60x60x4. Sinne tämä 50 menee niin kuin aika mukavasti, vähän vielä väliä. Niin tuosta kun vettää tuosta pikkusen auki molemmin puolin ja tuosta se läpipultti, niin saa sen saranapi sitten noista. Eli nuo on ne vaakarauvat. Sitten meillä on tämmöistä, kun tämä 100x40 palakki, niin tuosta saadaan se lanan runko. Ja tämmöinen terä on, niin me tämän vejän vielä tuosta keskeen poikki. Niin tästä tulee 1,5 metriä sitten. Niin pultataan tämä sitten tuohon kylykkeen ja tästäkin tulee sitten se 1,5 metrin, eli pikkusen levempi kuin mitä mönkiä. Ja semmoisella twistillä ajattelin tämän tehdä, eli tähän tulee kulman säätö siihen terään, eli jos leikit, että tämä on tämä takapuolen se pystyrauta, ja tähän tulee tuo lana, ja tämä tulee tuohon hitsattuna ja tähän tulee niin kuin pulttijako porattuna ja tappi keskelle. Tämä on niin kuin yhtä puuta hitsattu umpeen. Ja sitten tähän palakkiin tulee reikä ja tämä tavallaan niin kuin siihen pulttijaon mukaisesti niin molemmin puolin varmaan reikä ja hitsattu mutteri, että saa niin kuin tiukattua sen siihen kulumaan kuin haluaa. Vinssille pitää kanssa tuohon ylempään rauttaan tehdä sitten tukirauta, mihin saa sen vinssin pultata. Täiköhän ruveta hommi. Lanasta lakkalla tämä terä- ja kääntöjuttu valmiina. Eli tuon verkkoterän vetäisin plasmalla halakin tuossa. Pulttasin kiinni. Ja sitten rakentelin tämän kääntösysteemi. Eli tässä nyt on niin kuin 15 asteen välein reijät molemmin puolin, että on mahdollisimman tukeva. 30 asteeseen kääntyy niin kuin mönkijän nähden nyt tuo. Niin se tämä 1,5 metrin terä, niin vielä just niin kuin sinä kulkee mönkijän renkaan ulkopuolella. Mönkijä taisi olla 1,25 metriä leveä. Tuossa sorvissa niin kuin oli tuo tanko minulla kiinni pakassa. Ja painoin pakkaavasta sitten tuon lätkän ja täppäsin siinä kiinni, että se niin kuin, siinä vähän niin kuin suoristi sen niin hyvin kuin pystyi. Ja ulkolaajalta sitten sorvasin pois, kun se väpäätti siinä sorvissa niin rajun näköisesti, vaikka siinä tässä olisi ollut mitään väliä. Mut sitten sorvasin myös tuon alapuolen, otin niin kuin yhden lastun pois, että se vähän niin kuin oikes. Ja sitten sorvasin tuohon niin kuin seekerille uran, että se niin kuin ottaa nuo pultit irti, niin se tuo pitelleen sen verran, että se ei tipu sitä. Muutenhan nämä pultit pitää sen paikallaan tuossa. Ja tämä kun oli sen verran meni poikki tuosta 30 akselista, niin tänne puolelle tein niin kuin vahvikeholokin tuohon ja hitsasin, että se on niin kuin täällä semmoinen jäpäkkä. Tuolla reikäsahalla kun porasin, niin se on kumminkin ainakin millin väliä tulla, jos ei enemmänkin, niin nyt se niin alapää on aika napakka ja yläpää sitten, kun se tulee noilla pultillakin, niin
Aika hyvä on jo. Aika hyvin kyllä niin kuin tukkee. Ja tuo läpiakseli on niin kuin hitsattu tuohon kiinni kunnolla. Ja sitten se tulee niin kuin tänne asti, tänne putken sisälle. Ja siihen vielä hitsasin sitten pyörän tota osan, mikä on aika hyvä istuvuus tänne niin kuin putken sisälle. Ja se on nyt hitsattu tuosta niin kuin molemmin puolin vielä se tuota kiinni tuohon, niin on niin kuin ihan kohtuu hyvä tuo niin kuin tavallaan voimanotto vipuvarsi tuossa, että ei ole pelkästään tuolla hitsin varassa, vaan yli 10 senttiä on tuolla, niin kyllä pysyy. Vähän vaan työläs oli, kun piti tämä alempi pultti saada vielä nyt se 30 tangon läpi, mutta siellä se nyt on. Sanoisinko, että monimutkaisin osuus on nyt tehty, että nythän tähän ei tule kuin ne kaksi vaaka tuota rauttaa tuosta 60 putkesta ja sitten se teemallinen tuonne mönkijän päähän ja mahdolliset vinssin kiinnikkeet, mutta suuri osa on nyt tehty. Mutta vielä odotellaan nyt sitä mönkijästä viimeiset tarkat mitat, niin tietää mihin korkeutta se niin kuin asettuu se vetokoukun kiinnityspiste. Ja että mihin asti se tulee renkkaat ja takapuskuri, että jos pystyraata, ettei ota sitten kiinni sinne. Sitä mietittiin sitä vinssisysteemiä, että se siinä mallikuvassa oli niin kuin myös painattava. Että se sama vinssi, kun se pyörii, niin se lähtee painamaan niin kuin keventämään mönkiä, eli painattaa tätä lannaa alaspäin. Mutta siinä on se geometria on aika haastava niin kuin sille, että se molempiin suuntiin se vaijeri liikkuisi niin kuin yhtä paljon. Mallinsin tuohon vähän tätä geometriaa, niin ihan suoraan sen vinssin laittaisi tuohon, niin se oli melkein, mitä se meillä katsoi, että ja 10 senttiä niin kuin enemmän se toinen puoli liikkuu, mitä toinen puoli. Että jos sen nostaisi näinkin ylös. Että joko siinä pitää olla ihan älyttömästi väliä siinä tavalla, että se niin kuin saa sen tyhjän kelata pois ja lähtee toiseen suuntaan. Tai sitten ne liikeradat pitäisi pitää niin, niin pienenä, että se ei kerke ihan älyttömäksi. Ja sitten tämmöisen version sain aika lähelle. Eli jos se ylempi vaijeri kulkisikin tuosta, että siinä olisi ylemmässä rauvassa rulla, ja se vaijeri kulkisi tuota kautta, niin silloin se ero täällä ala- ja yläasennossa on enää 10 milliä. Ja tuolla se niin kuin sai aika hyvin sen jo minimoittuun. Ehkä sen saattaisi vielä vähän, jos jaksaisi hakea tuota paikkaa, niin pienemmäksi, mutta 10 milliä löysissä siinä vaijerissa nyt ei enää hirmu paha ole. Mutta tämä alkaa kumminkin rautta olemaan tässäkin jo sen verran paljon, että se, miten iso se on se tarve saada niin kuin tätä vielä painatettua alaspäin, niin ajattelin nyt tuossa, että voisi tuohon koneeseen laittaa jollain tavalla kiinnittämään ja me testaa, miten se niin kuin omalla painollaan tuossa niin kuin kulukkeen. Että tarviiko sitä oikeasti kaksisuuntaisesti sitä vinssiä niin kuin tehdä. Olisi niin paljon simppelimpi, kun vinssi vaan nostaisi ylöspäin ja sitten löysälle ja siellä se kulkisi perässä. Voisin tähän niin kuin miettiä tähän vaikka hitsas pienen akselinpätkän ja sitten jos on noita punttimiehiä, niin heittää muutama painon tuohon niin kuin vielä päälle, jos tuntuu, että on tarvetta välillä, niin saa sillä sitten. Siinä se perusaura nyt alkaa olla valaaminen. No on aika simppelit. Siinä on vaan lovet tuossa molemmissa päissä ja plasmalla otin nuo ajattelin vähän säästää noita rälläkän laikkoja, että pikkusen noppempi leikata nuo muodot, että ainoa mikä sinne on työllistävä vaihe, niin pitää hakata sitten ne jämät vähän niin kuin pois altalla ja sitten vielä tietysti rälläkällä hiio siistimmän näköiseksi, mutta siinä ne nyt on. Alun perin 12 milliset reijät oli kaikissa. Sehän ei tietysti antanut yhtä välillä niin kuin periksi, niin nyt siinä on 14 milliset reijät kaikissa, paitsi tuolla alhaalla, mikä menee sen akselin läpi, niin sitä ei ole kasvatettu, mutta muuten on.
Nythän tässä on jonkun verran tätä, se on tietysti joka suunta nyt vähän se väliä, että mitä tällä nyt haen, että se pääsee niin kuin näin päin vähän elämään, niin olisi pitänyt tehdä niin kuin soikkeet reijät, jos olisi halunnut, että se olisi vaan näin päin, mutta vähän laiskottelin nyt, niin tein vähän reilummat joka paikka, niin ei se välttämättä tuoka huono ole, kyllähän se niin kuin kumminkin suurin piirtein pitää sen linjassa. Ja tää tulee sitten sinne mönkien vetokoukun paikalle, siinä on 16 millinen semmonen tappi tuossa ja menee 9 senttiä siihen rungon sisälle. Nytpä se alkaisi olla lanan valmiina. Tuossa vähän suunnitelmat muuttui sen vinssauksen osalta. Osalta, kun siinä mallikuvassa se vinssi oli itse tuossa. Ja sitten se meni niin kuin tuolta lenkkivaija tuonne alas. Mut nyt päädyttiin siihen, että ei tehdä sitä kaksitoimista. Ja se vapautti tavallaan vinssin paikan, eli sen ei tarvi olla enää täällä lanassa, niin mietitte, että sehän on paljon järkevämpi, jos se vinssi on koko ajan kiinteästi tuossa mönkiässä. Niin ei tarvitse niin kuin sitä sähköjohtia irrotella ja onhan se paljon monikäyttöisempi, kun se on aina mönkiässä kiinni. Tämä liina nyt tavallaan kuvastaa sitä vaijeria, eli vinssi on jossa täällä mönkiässä. Tuohon sorvasin tuommoisen hihnapyörän, missä on pikkuinen ura tuossa keskellä tuolle vaijerille. Joutui ehkä tähän vielä laittamaan jonkunlaisen semmoisen suojan, että kun lasketaan tämä maahan ja vaijeri löystä, että se ei pomppa aina tuosta pois. Pultin alle joku semmoinen löysä rauta, ehkä semmoinen, mistä se koukku kuitenkin mahtuu välistä. Niin se on pikkusen kartio tuo rullan nämä reunat, että se niin kuin ohjaa sen tuonne keskelle ja tuonne urran sen vaijerin sitten. Että ja pieni lovi tuossa. Että se niin kuin jyrkemmälläkin kulmalla onnistui. Ja sitten tuossa on vaijerin toinen pääpiste. Äsken mittasin tuossa huviksi, että paljon se tai miten tiukalla se on. Tuosta kun suoraan veti, niin se oli 31,5 kiloa ylöspäin. 30. Ja sitten tuohon 30. väliin laittoi, niin se oli, mitä se nyt oli, reilu 50 kiloa, että se aika paljon se niin kuin tavallaan geometrista tulee lisää voimia. Mutta eihän se ole kuorma eikä mikään, kun joku 700-800 kiloa sillä vinssillä sopii nykästä, niin ei ole vielä 10%. Laitoin tuonne pienet kahvalliset, jos sen saisi käännetty lanna sitten ilman avainta, mutta ja pitää vielä herkistellä. Tuohon pienen tukirauvan laitoon, kun siihen nyt tulee aika iso veto tuonne päin, niin ottaa vähän apuja tuolta. Ja nyt hitsasin tosiaan yhteen tuohon vilan kiinnikkeeseen, vaan täpeillä kiinni. Katsotaan, kestääkö se tuon testilannaksen verran nuo hitsitäpeit. Ei huvittanut hirveästi hitsata, pitää kuitenkin rälläköä se pois. Ja tässä näkee hyvin, miten paljon se antaa periksi tuo. Jos mietitte, että maastossa on vähän epätasaisuuksia, niin mitähän tuo olisi 5 senttiä ehkä liikevara, että sen verran antaa niin kuin nuo nivelet periksi. Tähän sopii äkkiä liikevaroja lisää, jos vaihtaa vaikka kaksi pulttia 10-milliseksi, kun ne nyt on 12, niin siinä tulee heti aika paljon lisää, niin jos tuntuu, että on tarvinnut. Joo, lähdetään testaamaan, miten se tuolle omalla painollaan toimii. Otetaan tuolta vähän noita heiniä kokeilla, miten lähtee. Omalla painollaan.
kun se on sen verran kevyet. Tämä on vielä toinen kerta. Riippuu minkälaista mursketta on tässä, että aika hyvä, niin tää helppo on vanata. Siinähän tää on semmoista, että saatte pikkusen tasoitettu ja lähtis noita heinätuppoja pois, niin rikkaruohot lähtis. Kyllä se jonkun verran näitä heinätuppoja irrotti tuossa, että kyllä se mönkielä äkkiä sitä vetelee vähän kovemmalla vauhilla. Ja useamman kerran ristirasti, niin kyllä sitä varmasti niin kuin enimmät heinät sitä irtovaa. No niin, nyt se olisi lana valmis näiltä osin. Tuohon lisäsin tuommoisen 22 millisen tapiin, niin siihen nuo levypainot menneet, se on 2,5 reikä niissä, niin siihen sapi ainakin yhden, jos ei kaksi painoa tuohon sokaan taakse, niin sopi pikkusen lisää painoa tuolla, jos haluaa. Että tosiaan sopi serkkupoika maalata itse tuon mieleisellä värillä. Ja jeppistä jees, semmoinen pikku väliprojekti tähän. Ja menisihän tuommoinen lana vähän niin kuin omassakin käytössä, mutta tosin tajan vähän kopioida tuolta pajamieheltä sen, mikä silloin pyöräkormessa siinä eessä semmoinen moni rautainen versio, niin vähän sen tyylisen ehkä voisi tuohon oman konnessen tehdä jossain välissä, mutta katsotaan, saadaanko tästä jossain vaiheessa pientä koostepätkettä, että miten se siinä mönkiässä toimii sitten. Että hyvä, ensi kertaa. Moro!